Tervehdys. Se alkaisi taas ole villari huollettu ja laukut pakattuna viikonlopun Punkaharjun retkeen varten. Kartat piirretty ja muutenkin reittisuunnitelmat tehty. Toki sinne pitää vähän löysiä jättää sattumanvaraisten muutosten varalla. Ja tällä kertaa tosissaan matkaa lähdetään julkisilla vekottimilla. Eli bussilla lähdetään Karkkilasta ja Helsingistä hypätään sitten junaan. Mutta kattokaahan Raina ja toivottavasti siitä saatte tekin jotain irti. Pitemmittä puhetta. Tervetuloa retkelle Karkkilasta Punkaharjulle ja takas. Punkaharjulla ollaan. Punkaharjun hotellilla. Vähän erilainen homma tällä kertaa. Otin tämmösen mökin. Jees, tämmönen paikka. Olin tänään 4 asti duunissa ja sitten Karkkilasta hyppäsin bussiin. Ja siinä meinasi ensimmäistä kertaa olla vähän tekemistä, kun bussi oli ihan täys porukkaa ja vaikka mä olin bussilipun etukäteen ostanut ja fillarillekin paikan varannut, niin kuski sanoi esimerkiksi, ei tänne, ei mahu pyörää. Että jos sä saat sen tonne taakse mahtumaan sinne bussin taakse luukkuun, niin sitten voit ottaa sen. No, siellä vähän järjesteli postikamat uusiksi auton takana ja sainkin fillarin kamoineen mahtumaan. Onnellisesti bussin nokka koti Helsinkiä ja Helsingissä sitten hyppäsin junaan ja Punkaharjua kohti. En mä ihan Punkaharjulle jaksanut junalla lähteä tulla, kun Parikkalassa olisi pitänyt vaihtaa junaa, niin mä ajattelin Parikkalan kohdalla sitten, että kun ei vettäkään satanut, että poljetaas nyt toi väli. Sitten poljin Parikkalasta tänne Punkaharjun hotellille, reipas 30 kilsaa. Nyt tässä sitten asetutaan taloksi. Vähän iltapalaa nassuun ja nukkumaan, suunnittelemaan huomista. Saa nähdä, mitä päivät tuo tullessaan. Huomiseen. Thank you.
Hyvää huomenta. Kerimäeltä. Tässä on nyt puolisentoista tuntia tehty matkaa melomalla. Vähän tulin tähän tuulensuojaan tähän tämmöiseen pienen saaren kupeeseen. Toi muutaman kilometrin matka oli tossa aika hidas, kun iso laine ja vähän tuli vastaan, mutta kyllä se kun rauhakseen tulee, niin pääsee ihan hyvin. Toki myötä tuuli auttoi. Joten tää päivä menee vesillä. Ei pöllömpi ilma viettää järvellä rauhakseen meloskelle. Ilma kirkastuu ja vesi on kristallinkirkasta. Huikea paikka. Kyllä näissä maisemissa kelpaa mennä. Jatkuu. Eksyi melomalla vahingossa patasaloon. Meloskelin tuohon rantaan myöten tuulensuojaan vähän ja vähän auringoltakin. Huomasin, että tässä oli tämmönen pieni tulentekopaikka, niin tulinpa kaffelle. Ja ajattelin, että tässä olisi nyt aikaa vähän jorista, kun alkoi sitten ripeksiä vettä. Nyt tässä olisi tovi aikaa jaaritella niitä näitä kahvikupposen ääressä. Eilen aamuna heräsin sieltä hotelli Punkaharjusta valtiohotellilta ja oli semmoinen metsähuone siellä. Päivä alkoi tosi harmaana ja tihutteli vettä silloin tällaisiin. Aamupalan jälkeen niin lähin kumminkin pyöräilee. Tutustuin niihin Punkaharjun lähipolkuihin. Tosi helppo ajettavaa, semmoista niin kuin esteetöntä polkua. Ihan loistavia polkuja aloittelijoille. Käyvätte aloittaa maastopyöräillä. Ja saahan tuolta Punkaharjun hotellilta myös fillareit lainoinkin. Tein siinä semmoisen parin tunnin lenkin ja oli tosi kuuma keli ja kostee, niin ne ei ollut kuivaa kohtaa kaverissa. Kaikki vaatteet ihan litimärkä sisältä ja päältä. Vähän evästä taisi ottaa ja ei muuta kuin taas hyppäsin pyörän selkään. Oli poutaantunut ja pystyi jo laittamaan shortsit jalkaan, niin lähdin morjestaa uhrimäntyä. Ihmisluonto on sillä tavoin hassu, että silloin kun tunnemme olevamme puristuksissa ja onnettomia, meitä helpottaa se, että voimme tukeutua johonkin aineettoman voimaan ja pyytää siltä rohkeutta. Metsän uljaan ja vanhin mänty tai kallion kaiveretut kupit, eli uhrikivet, olivat entisten aikojen ihmisille olleet tärkeitä tapoja ottaa yhteyttä niin sanottuun väkeen, eli vainaja henkin ja haltioihin ja pyytää niiltä apua uhrilahjaa vastaan. Ai saamari, kun kolottelee taas tuota alaselkää. Lienee vanhuus tulossa tai sitten joku kärttyinen metsänhaltija on mokoman riesan lähettänyt kostoksi mustikanvarpojen polkemisesta. Onneksi lähellä on tuo ikivanha väkevä uhrimänty, jonka luona voin yrittää lepytellä metsän väkeä. Heittelenpä vähän pähkinöitä männyn juurelle ja lausun nämä sanat. Tuolta voi juon vuohtuu, simatilkka tippuu, kuun luota luun lomasta, taivon tähtien tasalta, otavaisen olkapäältä. Kipeille voiteiksi, pahoille parantimiksi, noille puijen pukkimille, mäntysien mätsöttämille. Kai puut on ukon luomat, vesat tapion vetämät, pihlajallon pirun tekemä, leppä lemmon kasvattama. Tule työsi tuntemaan, kipeäsi nuolemaan, pahasi parantamaan, itse turvot tuskihisi, paisu pakkopäivihisi, haluihisi halkeile. 300 vuotta vanha mänty, jolloin on ennen aikoihin uhrattu hyvän sadon ja
vuoksia. On sitä joku kuulemma joskus yrittänyt uskaltaa kaataakin, että sinne vähän kirveen jälkiä on löytynyt, mutta sitten oli usko pettänyt, ei ollut uskaltanut kaataa loppuun asti. Sen saaren perään oli sitten semmoinen pieni laavu, missä kävi vähän evästämässä. Kattelin sielläkin sadetutkaa, kun on vähän epävakaista ollut. Vähän aikaa kerkesin siinä levyttää, menasin päikkärit ottaa, mutta tulikin säähän muutos ja oli monta tuntia poutaa luvattu, niin ei muuta kuin taas pyörän päälle ja sitten otinkin suunnaksi Kerimäen. Ja lähdin polkaseen sinne asfalttiteitä pitkin. Joten matkaa jatkoin siitä sitten Suur-Hytermän saarelle, jossa odottikin aikamoinen ylläri. Ja sit oli harmaa ilta, mutta niin kuin pitkältä mä aloin jo siellä rannassa hahmottaa jonkinnäköistä niin kuin ihme rakennelmaa ja otin sen sitten suunnaksi. Perille pääsin, niin oli se aikamoinen yllätys, semmoinen 10 metriä korkea kivistä ja vanhoista myllynkivistä rakennettu muistomerkki. Työn kunniaksi. Ja minä se täällä vaan laiskottelen. Aamulla siitä, kun silmät sain sitten auki, tein pienen kävelylenkin saarella ja katsoin ja ihmettelin. Ja huonoksi yllätykseksi oli yön aikana tuulen suunta kääntynyt ihan päinvastaiseksi. Vähän jo aloin jännittää, että mitenköhän mun päivän suunnitelmien käy, kun oli tarkoitus, että sieltä Suur-Hytermän saarelta niin Punkaharjulle lähden meloskeleen, mutta tuulta päin vaan. Kamat kanotin päälle ja menoksi. Kyllä kun pysyy, aina kun pystyy, niin rantojen läheisyydessä ja rauhallisesti menee, niin hyvin toi kanootti kulkee. Nyt sitten tässä kaffetellaan. Pidetään sadetta. Ei ole mihinkään kiire. Thank you.
Tervehdys, Saimi. Tervehdys. Sä halusit tuoda mut tämmöiseen paikkaan. Miksi? Tää on mulle se paikka, minne mä tuun lähes joka päivä. Joo. Silloin kun vähän stressaa, kun on vähän liikaa töitä, on liian sosiaalista. Silloin kun on yksinkertaisesti liikaa ihmisiä ja liikaa puhetta. Puitten keskellä. Puitten, suurten puitten keskelle. Täällä on tosi suuria puita. Ja ne antaa kummasti voimaa. Tää on ihan huikean näköinen paikka. Ihan niin kuin tuossa hotelli Punkaharjun kupeessa. Tänne ei juuri kuulu autojen äänet. Linnut laulaa. Vihreitä. Ihan uskomaton semmoinen sateen aamukosteuden semmoinen tuoksu valtaa tämän koko metsän. Tää on ihan maaginen mesta. Ja tota vaikea kuvailla. Tää on niin kuin satumetsä. Joo. Just toi maaginen. Tää on satumetsä. Ja täällä on... Se on jännä, että täällä voi kävellä ehkä 2 tuntiakin törmäämättä kehenkään. Joo, Punkaharjuhan on maastollisesti niin kuin muutenkin tosi mielenkiintoinen. On jääkauden muovaama kyllä, harju. Ihan niin kuin omanlaisensa paikka Suomen kamaralla. Mutta mitä luonto muuten sulle merkitsee? Luonto on mun se voimanlähde. Ilman luontoa niin mä en enää tänä päivänä olisi tässä. Tuossa vuosia sitten, kun sairastuin vakavasti, niin tulin sitten toipumaan tänne Punkaharjulle ja sille tielle jäin. Ja silloin kun aistit, kaikki kuolee. Se voi tapahtua joku työelämässä, semmoisessa putkessa, mihin ajautuu, tai sitten se voi tapahtua yhdessä sairauden myötä. No. Et sä enää haista ja maista mitään. Niin luonto on varmaan siinä paras ohjaaja, että sitten aistit palailee vähitellen. Niin kävi mullekin. No, no. Tämähän on tämä tuoksu. Sanotaan se nyt vielä kerran. Tämähän on ihan mieletön. Luonnon parantava voima näyttää niin kuin tuossakin suhteessa niin kuin sen kyntensä. Et luonnossa on ihmisen hyvä olla ja hengittää. On. Mutta niin kuin, kyllähän on, meidät, ja meidät, meidät valtaa niin kuin täällä semmoinen ihan omanlainen mikroobiympäristö. Kyllä. Joka tekee meille hyvää. Mä uskon kyllä siihen, että sairauksia kai tuu niin helposti, jos liikkuu luonnossa. Ja, joo, kyllä niin kuin se, että ehkä ihmisiltä on osalta vähän hämärtynyt semmoinen luonnon kunnioitus. Että ei ymmärretä, että kuinka tärkeä ja hyvä juttu tämä niin kuin suomalainen puhdas luonto on. Jokamiehen oikeudet ja kaikki nämä niin tekee tästä semmoisen niin kuin aarreaitan, että meillä on, niin kuin kaikki on niin kuin vapaata. Kyllä. Sä voit kulkea, tehdä ja syödä. Niin tämä on, niin kuin, tämä on ihan mahtavaa. Ihan, joten mikäs meillä olisi ihmisille sanottava? Metsään siitä kaikki. Nauttimaan. Kaikkien pitää mennä mettään ja jokainen omalla tavalla. Sitten ei myöskään tarvitse tehdä niin hankalaa. Eikä tarvitse olla niin kuin, jos lähtee vesille, niin ei tarvitse mennä sinne, että nyt kanootilla olen opetellut tämän asian. Tai maastopyöräily niin tekee siitä jotenkin hankalaa. Ei, vaan pyöräilee niin kuin pyöräilee. Työntää kanoottia eteenpäin niin kuin työntää. Menkö että, hevosella niin, tai kävelköön. Niin. Tai... Ihan sama mitä tekee. Että, kuhan menee. Hei Saimi, oli tosi mukava jutella sun kanssa täällä kannonnokassa. Niin, kiitos paljon. Eiköhän me jatketa sitten matkaamme. Mä lähden takaisin Karkkilaan päin ja sulla jatkuu hotellin työtä. Mulla jatkuu täällä. Nyt on sieni aika alkamassa, niin nyt on kunnon tohinat. Joo. Pääsis alas sieltä? Päästä. No.
sellainen reissu. Mitäs piditte? Minä pidin jo paljon. Jos jotain negatiivista tosta pitää keksiä, niin viikonloppu oli liian lyhyt. Ei riittänyt noin pari-kolme päivää siellä mihinkään. Että paljon jäi näkemättä ja kokematta. Jos pari juttua vielä nostaisi sieltä, niin Harjun tallilla olisi tehnyt mieli käydä ratsastamassa. Ja Luston metsämuseo jäi kokonaan näkemättä myöskin. Nyt sit palautellaan taas muutama päivä reissurasituksesta. Huomen töihin ja kyllä se tästä uutta reissua jää taas suunnittelemaan. Mutta kiitos, että katsoit Rainan loppuun ja pistähän seurate YouTubet, Instat ja Facebookit. Pysyhän retkilläni mukana. Se on moro ja loistavaa kesän jatkoa. Vai syksyn odotusta?